Atelier Emmi on juhlatyylin erikoisliike Lohjan keskustassa. Ateljeesta löydät ainutlaatuisen palvelukonseptin, jonka ideana on stylata nainen päästä varpaisin juhlaan kuin juhlaan. Myös vanhojen tanssineidot löytävät Atelier Emmistä laadukkaan ja yksilöllisen tanssiespuvun sekä asukokonaisuuden kuunaavat kengät, korut ja muut asusteet. Tuulilla on yllään laskeutuva sifonkipuku, joka edustaa klassisen eleganttia linjaa. Kampaus on viimeistelty sulkapäähineellä, joka on tämän hetken trendikkäin hiuskoriste. Mariannella on yllään kauniisti verostettu A-linjainen iltapuku. A-linja sopii kauniisti jokaiselle vartalotyypille ja täyspitkä juhlapuku aina myös pidentää kantajansa mukavasti. Nealla on madelmansävyinen merineitomallinen iltapuku, joka edustaa tämän hetken trendikkäitä linjaa vanhojen tanssimuodissa. Säikkyvät Anna Gaav lasihelmikorut kruunaavat kokonaisuuden. Hannalla on yllään perinteisen mallinen muhkea helmainen prinsessapuku. Tämä pukumalli toimii ainoastaan pitkän ja hoikan tytön yllä. Autamme jokaista asiakasta valitsemaan juuri omalle vartalolle parhaiten sopivan puvun. Kiitos. Atelier Emmin ideologiana on saada jokainen asiakas tuntemaan olonsa kuningattareksi. Asiantuntevat myyjät stylaavat sinut juuri sinun parhaat puolesi korostavaan asuun. Liikkeessä toimii myös korjausompelupalvelu, jonka avulla puvusta saadaan juuri sinulle parhaiten istuma. Janitalla on yllään erittäin näyttävä merenneitomaalinen iltapuku, jonka helmaosa tekee puvusta näyttävän. Vartalon muoto korostuu tässä puvussa kauniisti ja malli sopii erityisen hyvin siroille ja vähän lyhyemmälle tytölle. Milkalla on yllään selkeälinjainen ja juuri siksi erittäin näyttävä A-linjainen puku. Harteillaan Milkalla on uutuusmallinen höyhenstoola, joka lähettää mainiosti ulkona tai tanssien välillä. Sonjalla on yllään näyttävin kirjailuun varustettu hohtavan kuvarin asukokonaisuus. Monikäyttöiset Anna Gaav lasit ja helmikorut sopivat mainiosti niin iltapuvun kuin arkivaatteiden pariksi. Nealla on yllään veistoksellinen merineitomainen iltapuku, joka kuuluu Yara Collections tilausvalikoimaan. Tule ajoissa valitsemaan oman pukusi, niin etsimme juuri sinulle parhaiten sopivan mallin ja koon. Boutique Tyynimarian valikoimissa olevat tuotteet sopivat mainiosti yhdisteltäviksi kauniiksi asukokonaisuuksiksi keskenään. Pääosin luonnonmateriaaleista, villasta, pellavasta ja puuvillasta valmistetut ajattomat vaatteet tuovat käyttäjänsä oman persoonallisuuden kauniisti esiin. Boutique Tyynimariasta löydät myös laadukkaiden käytettyjen vaatteen rekin, mutta tänään keskipisteessä on Tyynimarian uusi tuotanto ja tuotemerkit Nolan, Anneli Geirin design, Coconate ja Globe Home. Muotinäytöksen päättyessä voit laajentaa omaa vaatevalikoimaa ja ostaa -10% edullisemmin nyt ensimmäisenä esiin astuvien siskon, Ullamajan, Hannan ja Saren sekä myöhemmin esiintyvien Milkan, Nean ja Hannan esittelevät vaatteet. Tarjous on voimassa näytöksen jälkeen jatkuu Lohjalaisessa Boutique Tyynimariassa lauantaihin 1. syyskuuta asti. Siskolla on päällään Boutique Tyynimarian valikoimiin kuuluva Coconaten kotimainen raikkaan värinen pellava asu. Asusteeseen kuuluvat pinkki pellava tunika ja musta pellava housu. Pellava tunika käy arkeen kuin juhlaan ja on käyttökelpoinen myös erilaisten housujen ja hameiden kanssa. Luonnonmateriaalina pellava hengittää ja on mukava päällä. Siskon koru on tehty varmista vetoketjusta ja laukku on myös kierrätysmateriaalista. Molemmat ovat Globe Hopin tuotannosta.
Kullamaja edustaa Tyynimarien klassista ajatonta ja naisellista Nolanin mallistoa. Kaunis helmen harmaa villajakku toimii Kullamajalla tyylikkäänä työasuna ja eri yläosa yhdistelmien avulla myös edustusasuna kokouksissa. Kullamajalle on valittu täksi päiväksi käy näytöstä varten kaulaan annarikka kivistön käsitteen puuhelme tuomaan luonnonmateriaalin vielä oman leivänsä. Laukku on Tyynimarien Go-Hopin tuotannosta. Sarin kokonaisuus on puolestaan Tyynimarien Anneli Keinonen designer. Anneli Keinosen kauniin käsipainot vaatteet miellyttävää viskoosia sekä villasekoitetta. Sarin käsipainot punaisen tunikan seuraksi valitsemme villasekoitetta olevat hihattuja. Hame on mustaa pakku viskoosia. Sarin asuste on jo hienosti ja helposti muuteltavissa juulavaksi arkisemmaksi käyttövaatteeksi. Kotimainen laatu näkyy niin vaatteen istuvuudessa kuin kestävyydessäkin. Hanna valitsi nykyisen työvaatteensa, ajattoman mustan Nolanin villaisen kirkaisutunikan sekä tunikaan sopivat mustat villaleppissä. Klassisin kaunis villavaate toimii hienosti niin edustuspäivällisillä kokkeilla kutsulla kuin arkena työvaatteen. Villa on myös helppo vaate kantajalle. Kauneudessaan villa tuo esille kantajansa persoonallisuuden. Talvella villa lämmittää ja kesällä se antaa mainon helpotuksen sadessään koeajossa. Käsinmaalatut puuhelmet ovat anarikka kivisten käsityötä Laukku Tyynimarien Go-Hopin mallista. Atelier Emmistä löydät paljon muutakin kuin pitkiä iltapukuja. Nämä säihkyvät lyhyet cocktailpukut sopivat mainiosti juhlaan kuin juhlaan. Cocktailpuku on tyylikäs valinta ylioppilaille ja valmistujille. Tulethan ajoissa hankkimaan pukuasi, niin voit hyödyttää myös laajan tilausmallistolle. Tuulilla on yllään erittäin trendikäs yksiolkaiminen cocktailpuku. Liseeraukset ja säihkyvä väri tekevät tästä puvusta näyttävän. Tämä malli toimii mainiosti hyvin monenlaisessa juhlatilaisuudessa. Nealla on yllään säihkyvän petrooli cocktailpuku, joka heijastelee kauniisti myös lilaa. Löydät ateljeesta myös asun täyttävät korut, laukut, kengät ja muut asusteet. Annalla on yllään näyttävän selkeälinjainen pikkumusta, joka säihkyvä kangas ei kenetäkään jää huomioimatta. Jalassaan Jaanalla on erittäin mukavat ramarin, kengät, joilla kelpaa kipsutella aamusta iltaan. Janikalla on yllään kauheasti liikkuva, sifonkinen cocktailpuku. Janikan jaloista löytyy myös syksyn uutusmalliston Total Concord Ramarin kengät. Nämä supersuositut kengät lähtevät kävelemään liikkeestämme pikavauhtia, joten olen nopea.